Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntijavieraana perinteisen tapaan Pekka Sarto. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, ilo olla täällä jälleen. Tämä ohjelma on numerolla 101, mutta sulla on myöskin edessä kirja ja silläkin on järjestysnumero. Kerrotko, mikä se on? Kyllä vaan. Tässä on 29. kirjani. Nimeltään tuleva uusi maailma. Ja mulla on todella ilo ojentaa tämä kappale teille omistuskirjoituksella Mirjalle ja Martille 40.2022. Herra, työtänne siunatkoon. Ja sitten on tämä mun töhöryksyni alla, joka on, tarkoittaa mun nimariani. Joo. Olkaa hyvä. Kiitos Pekka. Kiitoksia. Meillä on paljon asiallisissa ohjelmia, mutta antaisin sinulle noin minuutin aikaa. Kerro ihan meidän katsojille ikään kuin sellainen ydin, punainen lanka. Mitä tässä haluat kertoa? Haluan kertoa sitä, miten tämän päivän maailmassa ensinnäkin raamatullista uskontoa ja uskoa Jumalan luomistyötä on alettu ajaa alas. Sitä on tehty tietysti jo pitkän aikaa hiipuen ja vähän tavallaan niin kuin vähitellen, mutta nyt tiede on ottanut viime vuosina tällaisen äärettömän voimakkaan asenteen puolustaessaan evoluutiota, siis ihmisen syntymistä ja tähän maailmaan sattumalta tai ja sitten tietyn kehityskaaren aikana, jossa siis Jumala hylätään täysin maailmankaikkeuden luojana. Ja olen tässä takertunut aika voimakkaasti tieteen omiin väittämiin ja lopultakin he myöntävät itsekin, että tiede ei pysty vastaamaan elämän tarkoitukseen liittyviin kysymyksiin. Sitten tuossa teoksessa mennään todella harvoihin käsiteltyihin asioihin. Mennään sinne milleniaaliseen ajanjaksoon, suuren valkean valtaistuimen tuomioon, siitä eteenpäin. Edelleen tullaan näihin uusi Jerusalem, uusi maa, elämänkirja, elämänpuu. Kaikki tällaiset asiat, jotka on meille sellaisia kaukaisia toiveita ja ajatuksia, mutta joista kovin vähän on yleensä puhuttukin. Tämän kirjan sanoma on erittäin lohdullinen ja se poistaa myöskin tiettyjä harhakäsityksiä tästä nimenomaisesta ihmisen luomiseen liittyvistä asioista. Aivan. Tämä on ilmeisesti nyt jo myynnissä TV7-kaupassa. Kyllä se tuli teille viime viikolla jo, että te vielä en ole nähnyt mitään mainosta asiasta, mutta kyllä se on TV7-kassa myynnissä. Joo, kiitos. Mennään tähän asialuetteloon ja ihan ensimmäisenä nyt on puhuttu viime päivänä siitä merialueesta, jossa on kaasua ja on siellä öljyäkin, ja josta on kiistelty niin kuin Libanonin kanssa. Ja nyt on sovittu, tai ei ole vielä sovittu, mutta aika pitkälle neuvottelussa ollaan menossa. Ja tämä ainakin edellinen pääministeri on täysin eri mieltä siitä, että pitäisi mitään sopimusta tehdä. Avaatko tätä asiaa? Kyllä tässä on jo Netanyahun aikana noin 10 vuotta sitten alettu neuvottelemaan tällaista pienestä, sitä puhutaan leikillisesti pizzaviipaleista, sellainen pitkä kolmiomallinen alue Libanonin ja Israelin välisellä alueella, jotka kumpikin väittää omaksi talousvesialueekseen. Se näkyy tuossa kuvassa hyvin selvästi tummennettuna. Ja siinä oltiin jo pääsemässä tällaiseen sopimukseen, että jaetaan se alue puoliksi. No sitten tuli tämä uusi hallitus, eli noin runsas vuosi sitten Netanyahun kimppuun käytiin kovin näillä erilaisilla syytteillä ja hän joutui luopumaan sitten hallitusvastuusta ja Bennett Lapid hallitus tuli sitten tilalle. Ja samoihin aikoihin Libanon otti tällaisen uuden askeleen tähän pizzaviipaleeseen ja laajensi mielestään sitä etelään hyvinkin huomattavasti niin paljon, että se ulottui jo tietyille Israelin kaasukentille ja väitti, että nämäkin kuuluvat tähän alueeseen. Ja Bennett Lapid-yhdistelmä sitten ei pystynyt asiaa sen enemmän päättelemään, mutta nyt kun Bennett luopui pääministeriöstä, tuli Lapid tilalle. Ja hän oli nyt aloittanut neuvottelut uudestaan. Ja nyt tämä oli päättynyt yllättäen sellaiseen kompromissiin, jota nyt on vaikea hyväksyä.
että Libanon luopuu tästä ylimääräisestä vaatimuksestaan tämän eteläisen rajan laajentamisesta, jos he saavat koko tuon alkuperäisen kiistelyalueen. Ja tähän Lapid suostui. Ja se on todella käsittämätöntä, koska alue on kiistatta Israelin merialueita ja siellä todennäköisesti on erittäin hyviä kaasukenttiä. Ja nyt perustelut oli se, että tällä vähennetään tuon Iranin taloudellista vaikutusta Libanoniin ja hillitään Hizbollahin halua yrittää hyökätä Israeliin. No Hizbollah ei ole ensinnäkään neuvotteluosapuoli ollenkaan. Ja Hizbollahin tavoitteet on huolimatta siitä, kuka poraa öljyä tai kaasua missä tahansa, niin heidän tavoitteensa on sama kuin Iranin eli juutalaisvaltion hävittäminen. Tässä kohtaa Lapid meni kyllä täysin halpaan naruun, jos voi sanoa, ja sitä vastustetaan Israelissa tavattoman voimakkaasti tällä hetkellä. Ja jos heillä ei tuskin ole edes mandaattiakaan, juridista mandaattia viedä, tehdä tällaista päätöstä, koska nyt on vaalit 3 viikon kuluttua ja kysymyksessä on vain tällainen siirtymäajan hallinto. No, jos ajatellaan sitä, että tämä on niin merkittävä asia, josta on historiassa jo kauan keskusteltu varmaankin, etteikö USA:n presidentin mielipidettä kysytä. Ja näyttää siltä, ainakin joku on sitä mieltä, että Biden on painostanut suorastaan Lapidia tekemään tämä. Mitä sä ajattelet? Kyllä, Biden on painostanut tässä välillisesti, koska Amos Hochstein, joka tässä on ollut neuvotteleva virkamies, hän on juutalainen syntyjään, mutta hän on Yhdysvaltain hallituksen, siis Bidenin alainen. Ja heille on tavattoman tärkeää ollut mielestään ainakin saada tämä sopimus aikaan. Ja Lapid, joka on jo ensi töikseen, kun hän pääsi hallitusvastuuseen, hän kumarsi hyvin syvään Bidenille, ilmoitti, että jos muistatte katsojatkaan sellaista asiaa, että Israel ei tule tekemään mitään ulkopoliittisia päätöksiä ensin konsultoimatta Washingtonia. Ja tämä on jatkunut tämä koko hänen ajatusmallinsa siitä eteenpäin. Hän kannattaa avoimesti kahdenvaltiomallia huolimatta siitä, miten nuo rajat vedettäisiin ja mitkä palestinalaishallinnon ajatukset ja tavoitteet ovat sen suhteen. Ja hän tietysti on ilmaissut myöskin tämän ajatuksensa kahdenvaltiomallista, että se tulisi olemaan demilitarisoitu. Mutta aivan samalla tavalla tämä merirajasopimus liittyy tuohon, että hän tekee sen, mitä Biden häneltä käskee. Ja se on tietenkin demokraattipresidentille se on aika hankala asia, koska republikaanipuolueessa, eli myös senaattori Ted Cruz ilmoitti eilen, että tämä on täysin väärin, että meidän presidenttimme painostaa Israelia tekemään heille tällaisen turvallisuuspoliittisesti huonon ratkaisun. Hän syytti avoimesti Bidenin hallintoa tästä, siis USA:n sisältä, että se ei ole pelkästään minun omia ajatuksiani. Missä määrin nämä marraskuun ensimmäinen päivä olevat vaalit, millä tavalla ne heijastuvat? Tässähän on todellakin pääministeri tehnyt sellaisia asioita, jotka ovat täysin eri linjassa kuin mitä Netanyahu on ajanut. Niin minkälainen asetelma tähän vaaleissa nyt tulee? Siitä tulee hyvin mielenkiintoinen jännitysnäytelmä, sillä tästä täytyy muistaa, että nyt Lapid, hän tavallaan asettuu palestinalaisten kannalle tuon Oslo kakkossopimuksen, siis vuonna 1995 asetelmissa, jossa tämä C-alue, jossa muun muassa nämä siirtokunnat sijaitsevat ja joita Palestina tavoittelee itselleen valtioksi, ne ovat sovittu, että ne ovat Israelin täydessä hallinnassa, kunnes yhdessä toisin sovitaan. Mm. Ei siis jompikumpi erikseen päättää jotain, vaan molemmat yhdessä. Ja nyt palestinalaiset haluavat juuri näitä, missä ovat nämä siirtokunnat, haluavat koko sen alueen itselleen, siis otetaan vanha länsiranta tai nykyinen Juudea Samaria. Mm. Ja Biden on ilmoittanut, että hän kannattaa tätä ajatusta. Toisaalta hän hylkää noin 500 000 Israelin kansalaista, jotka asuu noissa siirtokunnissa, hylkää ne ja heidän täytyisi vetäytyä takaisin Israelin
sillä alueelle, minkä palestinaiset suvaitsevat heille jättää. Ja sitten kaiken lisäksi vielä tämä Jerusalemin kysymys. Israel on jo vuonna 1983 ilmoittanut, että tämä Jerusalem on ikuinen jakamaton juutalaisvaltion pääkaupunki. Ja Biden on itse ollut siihen myöntyväinen. Ja nyt hän on myöntyväinen jakamaan Jerusalemin siten, että Itä-Jerusalemista, Vanhakaupungista ja Temppelivuoren alueesta ne muodostaisivat kaikki osan palestinaisvaltion pääkaupunkia. Siis kyllä hän nyt ajaa palestinalaisten raiteilla Israelia vastaan. Miten, oletko sä havainnut, miten USA:ssa keskustellaanko siellä sisällä näistä asioista vai onko se nyt enemmän? No sanotaan republikaanit, siellä on voimakkaita senaattoreita, jotka ovat ehdottomasti siis tähän esimerkiksi Trumpin kannalla myöskin sen suhteen, että valtiota ei jaeta, Jerusalemia ei jaeta. Ja jos ei yleensäkin jotain jakamista tapahtuu, sen täytyy olla molemmin puolinen yhteinen sopimus, ei kolmannen osapuolen painostaminen. Niin kuin tällä hetkellä unioni painostaa voimakkaasti Lapidia tähän suuntaan, ja Lapid on ilmeisesti kumartanut hyvin syvään myös siihen suuntaan. Aivan. Siis unioni on yksi palestinaisten suurimpia rahoittajia jostain syystä, jota minä en ymmärrä, miksi meidän täytyy rahoittaa heitä. Heidän pitäisi mitä ilmeisemmin tulla toimeen enemmänkin omillaan, jos he haluaa valtiota, kuin sen, että kaikki ulkopuoliset maat rahoittaa sen toimintaa. Mutta kyllä tämä on jakanut leirejä aika voimakkaasti. Nyt Yhdysvalloissa on välivaalit marraskuussa, ja siellä ilmeisesti sitten tullaan myös vetämään näitä asioita esille. Ja jos pitäisi veikata ennakolta, niin ainakin Yhdysvaltojen näkemys sisällä on se, että republikaanit tulevat voittamaan nuo vaalit, jolloin nykyisen presidentin asema heikkenee huomattavasti lainsäädännön kannalta. Ja nyt en ymmärrä, miksi Lapid on näin voimakkaasti ottanut tämän Biden myönteisen kannan, joka ei ole koskaan ollut Israelin ystävä siinä merkityksessä, kuin esimerkiksi israelaiset itse toivoisivat. Miten hän kuvittelee näissä vaaleissa sitten, jos enemmistö vie nyt oikealle, ja tulee Netanjahu pääministeriksi, niin miten, mikä se hänen roolinsa sitten on pitkälläkään tähtäimellä olla enää hallituksessa? Ei Lapid ole enää siinä vaiheessa hallituksessa. Heillä on Yesh Atid -puolue. Jos viimeisiä kalluppeja vertaa, niin Likud saisi ehkä 34-36 sillä väliin. Yesh Atid saisi 24-26, mutta siinä välillä on sitten iso juopa, koska kaikki nämä uskonnolliset ortodoksipuolueet, niin ne jäävät ilman muuta Netanjahulle. Eli he saavat vähimmäisenkin arvion mukaan jälleen 59 paikkaa. Arabipuolueet jää pois, koska kukaan ei niitä halua enää hallitukseen. Ja jolloin sitten keskusta, vasemmisto, Lapid ja kumppanit, ne jäävät tuonne 52-54. Niin teoriassa on mahdollista, että tulee edelleen pattitilanne. Toiset kallupit veikkaavat uskonnolliselle oikeistolle parin kolmen paikan enemmistö hallituksen muodostamisen mahdollisuutta. Et Lapid on sitten oppositiojohtaja sen jälkeen, jos hän ei enää pysty hallitusta muodostamaan. No nyt meidänkin uutisissa, TV7 uutisissa tulee joka päivä esille, että nämä sisäiset taistelut näitä jihadisteja vastaan, joita näyttää vissiin tulevan lisääkin näitä ryhmittymiä. Eli Samaria ja Juudean alueella on hyvin, hyvin epäsopua tällä hetkellä. Mistä tämä niin juontaa juuressa? No siinä on itse asiassa tämä Jerusalem ja Temppelivuori jälleen siinä tulevat lopultakin olemaan se keskipiste. Täytyy muistaa, että Israelissa niin lähes kaikki asiat liittyvät tavallaan tai toisella uskontoon. Ja nyt ortodoksijuutalaisille on hyvin voimakkaasti viime aikoina noussut esiin, tai heidän lehdistössä he ovat itse nostaneet esiin tämän kolmannen temppelin sekä tämä aloitettavat uhritoiminnat, jota varten kaikki valmius on jo olemassa. Ei niinkään temppelin suhteen vielä, mutta uhraamistoimenpiteisiin kyllä. Se on käytännössä katsoen 99% valmis. Ja se, mikä vielä puuttuu, on se, että joku hallitus antaa siihen luvan. Ja siksi he jälleen satsaavat tähän voimakkaasti Netanjahuun, eli Likud ja uskonnollinen oikeisto, jotta se voittaisi nuo vaalit. Ja he tulevat kyllä äänestämään tavattoman
aktiivisesti. Ja heillä on nyt, he ovat ottaneet tämän käytännön asioita tähän esille jo tällaisen neljännen Mooseksen kirjan aikainen määräys, miten tällainen uhraamistoimenpide tullaan aloittamaan, niin se on nostettu esille, koska eräs teksasilainen kristitty karjankasvattaja oli onnistunut jalostamaan tällaisen täysin virheettömän ruskean punaisen karjarodun, josta 5 sonnimullikkaa on jo lähetetty Israeliin. Ja ne ovat tällä hetkellä vielä ilmeisesti joko karanteeni on saattanut päättyä, mutta joka tapauksessa ne ovat vuoden vanhoja. Ja kun tällainen sonnimullikka on täyttänyt 2 vuotta, sitä voidaan käyttää tähän uhritoimitukseen. Se poltetaan ja sen tuhkaa sitten käytetään puhdistusmenetelmissä pappien rituaaleissa. Ja he ovat voimakkaasti pitäneet näitä asioita esille ja toisaalta muslimioppineet myöskin tietävät, että nämä asiat kuuluu tähän uhramistoimituksen aloittamiseen. Ja sen vuoksi he ovat nostaneet näitä uskonnollisia mellakoita joka puolella, jotta Israel ymmärtäisi, että tällaisten toimenpiteiden aloittaminen loukkaa islamin perinnepyhyyttä ja kunniaa ja mitä kaikkea se voi loukatakaan heidän mielestään. Se on ollut eräs syy ja yleensä kaikki nämä syyt liittyy tavalla tai toisella Temppelivuoreen, Itä-Jerusalemin ja sen hallintaan. Joo. Sä oot jo vuosien ajan sanonut Jerusalemin tärkeyttä näissä lopun ajan kysymyksissä. Ja nyt kun esimerkiksi Ison-Britannian pääministeri on esittänyt ajatuksen siitä suurlähetystöä Tel Avivista Jerusalemiin, siitäkin on noussut kohu. Joo, kyllä. Se on erikoista, että nämä Abrahamin sopimukseen liittyvät valtiot, siis Bahrain ja Emiraatit, Marokko myös, niin ottivat tämän asian esille jo, koska se on diplomaattipiirissä ollut esillä ennen kuin se tuli YK:ssa julkiseksi. Ja Liz Truss halusi nimenomaan siirtää tuon lähetystön Tel Avivista Jerusalemiin noudattaen tavallaan Trumpin esimerkkiä. Se, että nämä samat valtiot eivät ole ollenkaan noteranneet sitä aika Trumpin tekemää ehdotusta, mutta totesivat, että Englanti ei ole Yhdysvallat, sillä ei ole samaa painoarvoa, vaan ne vetosivat, että Englanti on toiminut väärin palestinalaisia kohtaan antaessaan tuon Balfourin julistuksen silloin aikanaan vuonna ensimmäisen maailmansodan jälkeen, jolla tuo alue määriteltiin juutalaisvaltioksi. Ja nyt he toivovat, että Liz Truss vetäisi mieluummin tuon Balfourin julistuksen takaisin, kuin että lähti siirtämään suurlähetystöä Tel Avivista Jerusalemiin. Ja väittäen ja perustelen sitä sillä, että se vaikeuttaa kahden valtiomallin muodostamista ja se vaikeuttaa yleensäkin kaikkea neuvotteluja Israelin ja palestinalaisten välillä. No, Yhdysvallat on hyvin pitkään toivonut sitä yhtenä asiana, miten Iranin kysymyksiä voi ratkaista, että siellä sisällä syntyy kapinoita ja se hajoaa ikään kuin se nykyisten johtajien valta siellä. Tällaisia yrityksiähän on tullut aina silloin tällöin ja nytkin tällä hetkellä on yhden naisen pukeutumiseen liittyvä ongelma, joka on sitten saanut syntymään siellä jonkinlaista kahinaa. Joo, kyllä se on jo tuo Iranin ydinohjelma on ollut jo tapetilla yli 20 vuotta ja viimeisen 10 vuoden aikana, niin kun tämä ohjelma on selvästi suuntautunut kohti omatuotteista ydinasetta, huolimatta siitä, mitä Iran sitten sanoo ja mistä neuvotellaan, niin Israel on päämäärätietoisesti ja myös Yhdysvallat pyrkineet siihen asenteeseen, että sisältä syntyisi kansannousu. Siinä Ali Khamenei on periaatteessa ainakin oikeassa, kun hän syytti siitä Yhdysvaltoja, mutta Yhdysvaltoja ja Israelia, mutta nyt siihen ei kylläkään liity tämä naisen tapaus millään tavalla muuta kuin, että se laukaisi tämän jännitteen. Siellä täytyy muistaa, että Iran, siellä on 4 suurta ryhmittymää, joista noin 1/4, noin 25% kuuluu tähän uskonnolliseen oikeistoon, ja joka hallitsee. Sanotaan, noin vähintään 60% maasta haluaisi välittömästi tuon teokraattisen hallinnon vaihtumisen.
mutta tuolla hallinnolla on vallankumouskaarti, sillä on armeija, sillä on kaikki nämä elementit, sisäinen poliisi ja kaikki nämä hallussaan, joilla se tukahduttaa kaikki mahdolliset kansannousut. Mutta silti tuossa maassa on 100 miljoonaa, 80-90 miljoonaa ihmistä. Siellä on kymmeniä miljoonia ihmisiä, jotka eivät ole alistuneet tähän ja jossa kuitenkin joita ei pystytä kontrolloimaan niin hyvin. Kyllä he pitävät huolta, että he haluaisivat takaisin siihen elämänmenoon, joka on enemmän länsimainen kuin kiihko-islamilainen. Ja tätä taustaa vasten tämä kansannousu on jo kytenyt vuosikausia, ehkä vuosikymmenen, ja nyt se vasta realisoituu tämän nuoren naisen surmaamisen yhteydessä. Aivan. No vähän samanlaisia hallintatapaa on meidän naapurimaassamme Venäjällä. Ja nyt siellä myöskin on se, että rajat menevät kiinni siellä, ja siellä on myös kuitenkin aika paljon vielä juutalaisia. Ja miten sä näet, mitä tulee tapahtumaan juutalaisille nyt lähivuoden aikana? Aika mielenkiintoista, että tämä Venäjän liikekannallepano, niin se onnistui sikäli päinvastoin, kun Putin on ajatellut, että liikekannallepano suuntautui maan rajojen ulkopuolelle. Sinne hirveästi porukka haluaa nykyään, ja sinnehän näitä on paljon tullutkin, näitä asevelvollisuusikäisiä. Siellä on myöskin ongelmaksi muodostunut sekä Viron ja Baltian maiden ja Puolan kohdalla se, että maasta on poistumassa hyvin paljon kaksoiskansalaisuuden omaavia venäläisjuutalaisia, joilla on kummankin valtion passit. Ja siitä nousi jonkinnäköinen haloakin Israelissa, kun kaikki nämä maat kielsivät Venäjän juutalaisten poistumisen maasta. He eivät päästäneet läpikulkumatkalle, vaikka heillä oli jo lentoliput ja kaikki valmiina. He olisivat matkustaneet Israeliin. Ja siinä varmastikin sitten on Putinin ymmärrys, palataan takaisin tuonne Neuvostoliiton hajoamisen jälkeisiin aikoihin, jolloin miljoona korkeasti koulutettua, tai ainakin valtaosa oli korkeasti koulutettua Venäjän juutalaista, mutta Israeliin. Sieltä lähti suunnaton joukko aivokapasiteettia ja tällaista teknisesti osaavaa henkilökuntaa pois. Ja nyt on tilanne vähän samanlainen. Nyt tietysti pyritään säilyttämään maan sisällä kaikki sotakuntoiset ihmiset ja estämään heidän poispääsynsä maasta. Ja heidän joukossaan on myöskin sitten näitä juutalaisia aika paljon. Ja siihen valitettavasti myöskin ortodoksinen kirkko suhtautuu myöskin tähän Putinin vaatimukseen siinä mielessä positiivisesti, että hekin ovat asettuneet vastustamaan tätä maasta poistumista. Mutta miten se tulee sitten onnistumaan, kun vielä on muutamia maita siellä etelässä, siellä on alueita, jonne pääsee vielä poistumaan, vaikka täällä Pohjois-Eurooppa, Suomi ja Baltian maat menevätkin kiinni. Mutta Putinin kannalta tämä on todella kiusallinen asia. Hänen ymmärryksensä oli, että kaikki venäläiset haluaa tietysti ensimmäiseksi valloittaa Ukrainan pois ja jakaa sitten se, mitä jaettavaa on. Ja nyt huomaakin, että hän on jäämässä pahasti tappiolle. Hän voi todellakin tehdä mitä vaan, ja onhan hänellä on tämä ydinsotauhkauskin siinä jo aina killunut ja silloin se on tällöin esillä. Niin sitten, kun tämä antisemitismi ilmenee nyt kasvavana ilmiönä mediassa, venäläisessä mediassa. Joo. Eli niitä ruvetaan, niin kuin, voisiko sanoa, vähän niin kuin toisen maailmansodan 30-luvulla tapahtui Saksassa. Onko tässä samoja piirteitä? Ei ainakaan siinä mittakaavassa siinä voimassa, mutta ajatuksena kylläkin, sillä juutalaiset keskimäärin ovat paremmin koulutettuja kuin isovenäläiset. Eli kyllä se ongelma on siellä taustana myöskin, että juutalaiset ei saisi päästä pois. Ja ne on yleensä melko varakkaita ja ne on onnistuneet myöskin siirtämään sitä omaisuuttaan pois. Mutta kyllä tässä sellaisia piileviä antisemitismin elementtejä on kyllä olemassa. Joo, se on merkittävä asia, jos ajattelee, että jos se niin lisääntyy, niin nämä jännitteet vaan kasvaa siitä. Joo, jännittää mielenkiintoista juuri tätä taustaa vasten, kun nyt viime vuosina Israelin rabinaatti, tai sanotaan nämä korkeasti koulutut rabbit ja uskonnolliset johtajat ovat lähettäneet kiertokirjeitä
eri maissa oleviin juutalaisyhteisöihin. Mm. Ja niiden sävy oli muistaakseni jo 2-3 vuotta, 4 vuottakin sitten, että lähtekää nyt. Nyt on vielä aika. Nyt teitä kalastellaan, mutta kun tulee metsästä, te ette enää pääse. Heitä on houkuteltu myös Yhdysvalloista, Venäjältä, Ranskasta ja Espanjasta, Saksasta, Iso-Britanniasta, monesta maista. Heitä on sinne muuttanutkin siis Israeliin. Ja nyt ollaan näkemässä ainakin Venäjän kohdalla tämä suuntaus, että nyt ovatkin metsästäjät liikkeellä, jotka pistää rajat kiinni, jos se lähtee niin kuin eskaloitumaan siihen suuntaan, että heitä aletaan sitten vainoamaan, kun he ovat siellä, niin se on ehkä kaikkein tuhoisin ajatus, mitä voisi kuvitella. Ei Putinista kylläkään mitään tiedä. Tässä on enää runsaat minuutti aikaa, mutta ihan olisin jotakin sanoisin tästä asetelmasta, kun me tiedetään, että Iran, Kiina, Venäjä ja ketä tässä nyt on ikään kuin vastaan tätä läntistä maailmaa, niin mitä tapahtuu nyt Venäjän ja Kiinan ja näiden Iranin lähentymisen suhteen? Mä sanoisin, että siinä ollaan siirtymässä kohti ilmestyskirjan kuvaamia asioita. Tämä on jännittävä asia, että vuonna 1995 perustettiin tällainen kuin Shanghai 5-ryhmä. Ja siihen kuului 5 valtiota, joista Venäjä oli yksi ja Kiina toinen. Sitten oli näitä pienempiä Keski-Aasian islamilaisia tasavaltoja. Ja tämä Shanghai 5-ryhmä on nyt laajentunut sellaisiksi koalitioksi. Siellä on myös jo Intia mukana. Siellä on Iran, oli pitkään kokeilla, ilmeisesti on päässyt mukaan. Nyt Turkki haluaa myöskin tähän ryhmään, koska siellä on lähes kaikki Keski-Aasian tasavaltojen ryhmän jäsenet jo mukana. Eli nyt asetelmat liikkuvat raamatullisesti kohti näitä auringonnousun suunnasta tulevia kuninkaita ja niiden muodostamaa suurta uhkatekijää. Ja kun me katsotaan Jerusalemin horisontista ylöspäin, me tullaan Moskovaan ja siitä itään. Siellä on valtavat ihmismassat. Mites melkein 1/4, 1/5 tai maailman väestöstä asuu siellä. Kyllä he pystyvät muodostamaan tuollaisia valtavia armeijakokonaisuuksia, joista Raamattu mainitsee. Todella mielenkiintoisia asioita on kehittymässä ja sen takia me taas tehdään seuraava ohjelma 4 viikon päästä. Kiitos Pekka tästä ja kiitos silloin katsoja. Tule katsomaan sitten tätä ja 4 viikon päästä seuraavaa. Kiitos.